Ja sitten aletaan buildaamaan tätä itse farmia. Mitä? Juu. Okei, ymmärrän. Arvo, kato mun Pro Waterbucket Roots. No, mä buildaan farmia. Hilberttiikö? Mulla on 11 rautaa. Häh? No mitä? Jos me ei saada tarpeeksi expaa, tätä voi laajentaa. Niin, Se on muuten aika helppoakin. Vastatkaan. Miksi sä etit tohon tommoset? Mimmosen? Tommoset oudot jutut. Tähän. Näitä ei tarvii. Oho, Me kulutetaan tieteellisesti tosi paljon paperia ja puuta. Tää vois vaan sytyttää vahingossa palamaan. No, ai niin. Meidän pitää tehdä cobblestone eka. Ei meidän tarvii, koska ainoa Jos tyyppi, kuka ukkonen tekis vahingossa tän palaamaan, olisi mun iska. Häh? Ainoa tyyppi, kuka sytyttäisi tän vahingossa palaamaan, olisi mun iska. Mut jos ukkonen iskee tähän. Mitä? Niin. Ai, ukkonen iskee tähän. Niin. No joo, kivikatto on hyvä. Okei, näin. Mä nopeetaan tuonne ylhäällä. Miksi mä on niin sigma? Voit mä nopea käy jatkaa tutoriaalia. Okei. Tää on niinku every mob farm. Mitä? Tää on niinku every mob farm, bro. Joo, mä nopea tarkistan, että onko tää oikees YKK, ne, vi, ku, as. Shit. Tyypit. Me tehtiin tää yksi blokki väärin. Sitten mobit tulee vaan kämppää tossa. Tää on Mulla on 9. ratkaisu. Hetkinen. Onko se vaan se? Niin, tää seinät on vaan väärin. Niin, seinät vaan pitää sulkea. Mulla ei oo akseja, voit sä tehdä sen? No mä rikon. Joo. Ja pistän sillä tavalla. Tehdään vaan tästä semmonen ei cool, vaan semmonen, että se toimii. No niin. Ja se on vaikka kuin satisfying. Tää seinä meni huonosti. Miten niin? Tää on ihan short. If you... Please. Näin, nyt toimii. Onks tää? Ei. Okei, toi jo. Nyt sen veden pitäisi mennä oikein tästä. Joo, mä käyn nopea testaa joka kohdasta veden, että meneekö se oikein. Onks tää? Oikein. Oikein. Mä testasin tän, tää on oikein. Katsotaan vielä. Joo, no niin, nyt ollaan tehty kaikki oikein. Nyt voidaan buildaa. Mut me vielä tarvitaan vesibuletteja. Häh? Missä on questions? En tiedä. Arvo, onko sulla crafting table? Koska meillä ei ole ainakaan yhtään puuta. Tai puuta. Niin. No ota crafting table ja pistä se tohon.
Jotenkin fun. Häh? Tai jotenkin fun. Tai jotenkin no fun. Onko muka? No ei nyt tää ihan fun. Questions. Voiko se tuoda tänne ylös Waterbucket? Hei. Voiko se tuoda tänne ylös Waterbucket? Mitä? Lagaa. Häh? Niin. Questions, voiko se tuoda tänne ylös Waterbucket? Mitä Sigmaa nyt me tehdään? Kato. Mitä? Koska Venä. Me vaan rakennetaan seinät vielä kyllä. Eikö niin? Nyt meidän pitää rakentaa seinä. Seinä speedrun time. Siinä pitää vaan eka pistää 2 seinää. Pistetään nyt eka 2 seinää, niin se on helpompi puida. Oho, tänne jäi yksi kohta. Womp womp ai, come. Ymmärrän. Segma. Arvo se melkein tölästä. Womp. Mitä toi virpa oli? Mä seivasin sut. Miten niin se seivasit mut, bro? Okei, me tehdään Infinite Water. Ai sulla on vettä. Mä nopeutan tän mun oman. Häh? Arvo, mä tiedän, miten me voidaan tehdä se. No. Tohon voi vaan tehdä nopea yhden. Pistä toisella puolella. Niin joo. Rouva isotte Infinite Waterin. Pitääkö saman tyypin pleissä molemmat buketit? No tehdään se tänne ylös. Ihan vaan. Me tarvitaan torchetti tänne vielä spawnaa mobeja. Pitää pistää tää täytä. Mä pistän tän. Tässä toiselta puolelta. Pistikö ne kopperit? Mikä ton idea oli? Mitä? Miksi tässä jää yksi tämmönen? Ai jääkö? Mitä? Eikö, mitä? Mitä siinä tapahtui? What the Sigma, what the Ohio, what the... Näin, nyt me ollaan valmiit. Ei olla ihan. Mä nopee poistan nyt nää vedet. ollaan. Ei! Mä tarviin mun vedet, jummat. Mihin tarvitset? Ja pistää ettei uusi Infinite Pool, koska ettei saada kaikki vettä. Ehkä Infinite Pool. Tyypit. Tän aika. Oota, mä katon vielä song tutorialin nopea. Onko sulla blokkeja? Ei tehdä slapit. Slapit. Joo, se tehtiin. Arvo, sun pitää rikkoa noin jotenkin. Koska jos mä yritän rikkoa, niin siihen menee 3 Ai nää. Niin. No womp. Ai salvagare Miten tyypit piti pistää? Mä katon nopeasti. Ja plussa sanoit tuhman sanan, toi on vähän epätahti. Me ei vielä tehty niitä luuppuja. Meidän pitää tehdä ne slabit.
trapdoorit myös. Niin siis. Jos mä teen ne. Arvo, halutaanko me silleen, että ei tuu spidereita? No onko se väliä? Ei. Mä tein vahingossa 60. Katsotaan kuinka paljon me tarvitaan. Slabei. Häh? Ei se käyttänyt slabei. Ei se käyttänyt. Siis sun pitää tehdä se eka kerros ilmaslabeja ja se toinen kerros labeja. Niin kuin katosta. Oota, mä en ymmärrä täysin. Okei, nyt mä ymmärrän. Miksi me nää pidä tehdä tällä? Mutta noi ei oo slabeja, noi on luukkuja. Mä en osaa nimeä näitä, mä oon vähän huono. Mut jos läbeikin tarvii. Mut mä nyt alan tekee sitä kattoa. Vai mitä? Alan nyt tekee sitä kattoa. Close näs läpi, tai nää, mitkä nää onkaan. Queston voi tehdä se. Mä teen vähän lisää, ei teidän tarvitse. Ei kai tarvitse. Pitäisikö tehdä näitä 3 lisää, että me voidaan splittaa? Oho, anteeksi. Miten sä jäit sinne? Ei kun se oli Questions. Oho. No niin, mitä mä nyt sitten tehdään? Kattoo. Joo. Tyypit, älkää tehkö slabeja vielä, koska mä oon tehnyt aika paljon. Okei. Okay. Kattoo. Kattoa. Eikö tee kattoo? Tai eikö sulla blokkeja? Eikö meidän piti tehdä katto kivestä? No onko sillä väliä? No ei sillä väliä. Onko siellä isot chances, että tästä paloa? Mulla on idea. Pistetään jonnekin tuonne mereen random kohtiin ukkosen johdattamia tän ympärille, joten tänne ei osu, vaan kun sinne mereen osuu. Hyvä idea. Tai jos me pistetään katolle, kivikatolle ukkosen johdin, niin se menee siihen. Ei kun Arvo! Mehän voidaan tehdä kivislabit, koska tämän katon päällä piti pistää slabeja. Niin. Niin me voidaan tehdä kivislabeja. Onks mulla niin paljon kiveä siihen? Onks ihmisillä kiveä? Ok, kiitti. Joo, se on tarpeeksi. Varmaan. Mut Arvo, meidän pitää jättää pikkuinen kolo tänne, että me voidaan vielä hakea kaikki tortsit ja crafting tablet sieltä. Kyllä. Ei. Eiku, ihan sama. Sä käyt hakee ne. Käy hakee kaikki tortsit. Mut onko sä sit valmiin Venä? Sitten poista ne blokit sun alta, jos sä menet ylös. Roof slabeilla. Mä etin nyt sun yhden blokin, mistä pääsee ylös. Okei, se oli siinä. Poistitko sä soihut? No mä otan ne kaikki tortsit täältä ja kaikki muut. Joo. Pieni hetki. Älä vielä closea.
En mä vielä klousannut. Sä voit itse Mun pitää ottaa tää vesikin pois täältä. Nyt mä pistän nää kaikki tälleen. Oho. Ollaanko me nyt kaikki ready täältä? Crafting table pois. Näin. Questus, tarvitaan lisää kivislabei. Noniin. Ehkä. Nyt kaikki on otettu pois sieltä. Hei, mulla on ihan sairas kiveä. Tai Onko? jonkin. Okay. No tee sit kivislabei vähän. Joo. Mä teen. Mä meinasin pudota. Se on ollut vähän ärsyttävää. Okei, tässä on tosi paljon. Mitä vitsiä? Meillä ehkä meni vaan 20 minuuttia tämän valmiiksi saamiseen tai joku 30. Niin. Kuitenkin jotain me menee tehtiin pieleen. 300 tää. Haluatko se läpei? Mä en tarvi, mulla on vielä yksi täkki. Okei, joo. Ei me enää tarvita. Oota, pistikö sä jo hopperit, Guestums? Hei. Me tarvitaan 4 hopperia. Ei Mulla on ole pikku 11. ongelma. Tää mobifarmi alkaa jo tuottaa. Missä sä oot? No, mitäs mä vaan... Mä näen. Se ui. Arvo heitä. Oota mä Se on finishata. Ja just. Mä heitän ne. Ihan just. Me ollaan valmis pian. Finish. No niin, missä se on? Ai ja mä näen. Mä heitän. Sieltä tulee. Uinin maailman mestari Guestums. Niin onko se sit siinä? Joo, sen pitäisi olla siinä sit, kun me... Ei vielä. Eikö niin... Tortseita katolla. Tarvii. Mullakin on 20. Ei tää pysty pistää, kun tää tätä... Ei kun joo, ei sinne pysty spavnaamaan mobeja, kun siellä on slabei. Mä unohin. Sen takia ne slabit yli pistettiinkin. Mutta se ei ollut varmaan kauhean smart, kuka teki ton video. No, se tyyppi, kuka teki ton video, ei ollut tavallaan kauhean smart, koska se ei pyytänyt tortseja. Siinä olisi ehkä tarvinnut pistää 4 tortsia, jos haluaa preventaa mob-spavnit. No, pistetäänkö me jotenkin tän tortsei vai? Mä tiedän. Mennään. Questum, tuutko sä ylös jo? Okei, ne ei pysty spawnaa. Mä craftan 4 chestiä. Ai sulla on jo. Mä se ladderi. Ei koho, toi meni väärin. Ei ne viautu, jos siellä on ihmisiä. Jos siellä on ihmisiä. Joo, mä craftaan chestei. Onko siellä tyyppejä? Arvo, miksi sä lähit?
Koska nyt ne mobit alkaa spavnaa, kun sä lähit sieltä. Pistä valo. Tähän. Väiskö? No eikä se haittaa, vaikka se lähtee. No kyllä se vähän haittaa. No ei niitä tule. Katso, ei niitä tule. Tää on niin huono varmi. Siis, että ne... Tehdään arvo, väisty. Tuotiin ratkaista ongelma. Ai kun tää on niin huono farmi, joo. Se yksi chesti räjähti. Miten me tehdään siis? Miksi sut tulee vaan creeperejä? Tehtiinkö me joku creeper-farmi, bro? Eikä se haittaa. No, eikö se just hyvä juttu? Ei, sieltä tuli zombi. Okei, hyvä. Mut mostly ne on creeperejä. Joo, mutta se on munkin. Siis mä oon tehnyt aiemmin farmeja. Usein sieltä vaan tulee aika paljon. Tai creeper. Eikä se tipu. Ei. Älkää alko edes. Ota ne mereen, kuinka paljon tyyppejä tuolla vedessä on. Okei, mutta meidän pitää nyt tehdä se juttu. No niin, nopea. Tee nopea. Slabit, nopea. Tyypit, äkki, seinät. Seinät! Noniin. Näin. Noniin. Nytten toimii vai? Nyt pitäisi toimia. Älkää menkö siihen ihan viereen. Meidän pitää tehdä tämmönen alustavia. Sun pitää mennä vähän... Obsidiaani on kyllä hyvä idea. Tälle. Nyt näin voi jätä. Joo. Näin. Toimiiko? Tää on tosi ruma vaan. Tehdään tälleen. Mä en oo ikinä tehnyt näin hyvää mob-farmia. Mä oon tehnyt kerran, mutta se oli aika paljon huonompi. Mä oon tehnyt 2. Yksi reaalisesti. Arvo, kato jo lootit. En mä nyt pysty. Tuu kattoo, se on banger. Mitä vitsi, täältä tulee paljon mobeja. Mä oon tehnyt tosi monta, mutta mä tein kerran ja sit tuli vaan niinku jotain 2 mobia minuutista, sit mä en enää sen jälkeen. Yhdessä maailmassa on silleen. Häh? Se on siinä... Kyllä sä tiedät, kun se mun Bedrock-maailma. Questums. Niin siitä on just tämän verran mobeja. Ei kun ei tämän verran, vaan paljon vähemmän. Meillä on jo 6 luutakin. Ei oo... Yhtäkkiä kaikki creeperit lähti. Ei. Aina ongelma, että toi hyppii tuollainen kuuluu. Pitäisikö meidän muuttaa ihan samaan taloon, niin me voidaan niinku päästä help. No. Afkata. Kui? Mua kiinnostaa, että kuinka paljon tuonne tulee. Ei se räjähdä, kun mä tein tämmöset pro-jutut. Bro, kato kuinka paljon. Ehkä pian vois lyödä. Okei. Miksi mä miksi tää on niin fun? Mitä me tehdään veissi tänne? Crazy idea. Tehdäänkö veissi tänne?
tyypit, poistetaan tää projektausjuttu. Miksi? Nyt Mitä? ne voi räjähtää. Mitä? Joo, ne voi räjähtää, mutta jos me vaan tapetaan ne heti, niin ei ne ehdi. Niin. Mitä? No, käydäänkö hakkaa obsidiania? No ei ehkä äsken. Voiko hakea obsidiania? Koska jos me saadaan obsidiania, tästä tulee oikeesti niin hyvä. Niin katon nyt. Zombikyläläinen. Ei me, tästä on vaikea ottaa niitä zombikyläläisiä, niin sillä ei ole väliä. Mut käy hakee obsidiania. Arvo, pysy vaan kaukana, ettei ne creeperit räjähä. Mut mä ehkä varmassa mä menen muuttaa tonne taloon. Muutetaan kaikki samaan taloon. Toho. Meir. Häh? Tai sovitaanko niin, että meillä on niinku... Toi on main base, mut meillä on silti omat baseit. Joo, sovitaan siitä. Hyvä. Toi sun base. Tää on tuottanut 7 redstonea. Mut siis tää on tosi hyvä farmi. Mä en oo ikinä tehnyt näin hyvää farmia. No et sä kyllä tehnyt tätä pelkästään, mut joo. No minä puitasin mostly kaiken. No joo, sä kyllä hakkasit aika paljon puuta.